ja turvallinen ja lämmin satama. Me ollaan satamakaupunki täällä Lissabonissa. Ja lämmin, koska meillä on ympäri vuoden aikaa tämmönen mukava lämmin. Lissabonissa ei ole koskaan pakkasta. Eli koko meidän Portugalin rannikolla, eli just tämä länsiraja, niin rannikolla meillä ei ole missään pakkasta. Ja se johtuu nimenomaan tästä Atlantista. Atlantista puhaltaa aina semmoinen talvella vähän lämpöisempi tuuli ja sitten kesäisin vähän viileämpi tuuli. Ja meillä on sitten semmoinen mukava lämpötila, siis erottaa kyllä vuoden vaiheet, eli kyllä on kesää, kyllä se tuntuu ja huomaa, että lämpötila ei koskaan laske alle 25-27 astetta päivän aikana. Sitten yöt voivat olla vähän viileämpiä, mutta ei koskaan alle 24 astetta kesällä. Ja sitten syksy ja talvi ja kevät, kyllä tässä sadetta jonkun verran, mutta viime vuosina on ollut aika kuivia talveja. Poikkeuksellinen talvi oli viime talvella, koska silloin satoi tosi paljon. Meillä oli ennätysmäärä vettä talvella täällä, joka oli tosi hyvä, koska yksi erittäin huolestuttava asia Portugalissa on nimenomaan tämä, että kaikki nämä